Hei, minä olen Kitslin ja tänään mä sain pakki, joka mä en tiedä missä on, siis akka mavama. Jojo, en tjekka ne jojo siis. Aika on pidä sitten tjekka ne jojo. Tässä. Wow. Anna, toki sitten. Ei ole! Se on lihtsalt se nii tehtud. Ma proovi kõrgs. Ta on teises keeles, aga mis siis eks?